Mä vaan ihmiset, anteeksi jos mä vaikutan jotenkin tosi unelijalta. Mä nukuin viime yön niin huonosti, niin... Ja itse asiassa mun ei pitänyt edes aluksi tehdä tätä niinku haul-videona. Mun piti tehdä tää enemmän semmosena lookbook-tyyppisenä videona. Mulla tuli vähän teknisiä ongelmia sitä niinku kuvatessa. Mennään nyt näillä mitä on. Eli joo, Chickenilta tuli taas vaatteita mulle ja näitä on 5 kappaletta niin kuin aina. Ja nää on ihan super ihania. Mä kerron näistä mun ihan totuudenmukaisen mielipiteen, joten siitä voitte olla varmoja. Ja näin, mut eiköhän vaan mennä näihin niinku vaatteisiin tälleen, joten päästään eteenpäin elämässä. Eka paita on tää, mikä mulla on nyt päällä. Tää on tosi kiva paita siellä. Ja tää on tämmönen marjapuuravärinen, tiukka, aika pitkä silleen, mutta tän saa just hyvin housuihin, koska mä tykkään pitää tosi paljon paitoja housussa, niin sen takia tää on mun mielestä tosi kiva. Ja tässä on pieni yksityiskohta tuossa selässä, se menee silleen kivasti ristiin ja se on mun mielestä tosi kiva näköinen, koska mä pidän aina hiuksia ponnarilla. Nyt on niinku poikkeustilanne. Ja niin se näkyy sieltä sit kivasti. Ja mä tykkään tästä ihan sikana, tää istuu tosi hyvin. Nää hihat on mulla ihan aavistuksen pitkät, mutta toisaalta se ei haittaa, koska paremmin liian pitkät kuin lyhyet. Ja mulla on tosi lyhyet kädet muutenkin, niin kaikki hihat on mulla oikeastaan liian pitkiä. Sitten taas tämmönen valkoinen huppari. Tää piti olla tämmönen tosi niinku cozy ja pehmeä ja se kangas siellä nettisivustolla siinä kuvassa näytti niinku ihan erilaisen mitä se tässä in real life on. Se on niinku semmoista pehmeät vuorta niinku yleensä huppareissa on. Tai ainakin mitä mulla on ollut huppareita. Tää muistaa tosi paljon jotain niinku pyyhekangasta täältä sisältä, mutta sitten tästä päältä on ihan tämmöistä sileätä. Tosi vaikea selittää. Tää pitäisi niinku tuntea, että en tietää, mut oli silleen ehkä vähän pettymys, koska mä oletin tän niinku ihan erilaisen. Toinen pettymys oli kans tää super pitkä valkoinen villatakki. Tää ei ole tää vaatteen vika, että tää on niinku, mä en tykkää tästä, vaan tää on ihan mun oma moka, että mä edes ylipäätään otin tän, koska tää on vaan liian iso mulle. Mut tää näyttää oikeesti aika ylipitkältä niinku lääkäritakilta päällä. Jos semmoista loogista tykkää, niin tää on oikeesti täydellinen. Mut mä taas hain vähän jotain erilaista, niin tää ei sen takia ollut ihan mikään mun suosikki. Se on silleen omalla tavallaan tosi kiva, että tää näyttää kylpytakilta, mut silti mä olisin enemmän halunnut, että tää on semmonen niinku villatakkimainen. Mut mä tuun kyllä käyttää tätä just niinku aamutakkina ja sit ehkä jopa saatan joskus käyttää tätä takkina ihan niinku ulkotakkina. Ja tosiaan, koska tammikuu on mun synttärikuukausi, niin mä ajattelin ottaa sitten vielä pari mekkoa sieltä. Tää ensimmäinen mekko mulla on itse asiassa taas tummanpuoleisena. Mä sain super paljon kehuja siitä tummanpuoleisesta, niin mä ajattelin, että vois ottaa sen niinku mustana tän saman, koska se kuulemma näytti hyvältä mun päällä ja tälleen. Eli tää on tämmönen musta korkeakauluksinen samettimekko. Tämmönen tiukka pitkät hihat ja tosi ihana oikeesti. Tää on niinku ihan mun lemppari oikeesti vetyli näistä kaikista. Tää on tosi kiva, koska tää on niinku musta, tää on niin basic, mutta tätä voi käyttää tosi monessa eri tilaisuudessa, koska just tää sametti tuo vähän tämmöstä juttua tähän mekkoon, ettei ole vaan ihan semmonen pelkkä musta. Ja tän pystyy yhdistämään niin moneen. Joten tää on tosi ihana. Tän piti olla mun synttärimekko, tai niin mä alun perin ajattelin. Mut sit asiat meni miten meni, ja mä sittenkin laittanut sitä mun synttäri-iltana päälle. Mut toisaalta mulla tulee kyllä tälle muuta käyttöä kaikissa muissa tilanteissa. Ja se on tämmönen glitterinen, tai tämmönen paljettimekko oikeastaan. Eli ei tää ole mitään glitteriä. Tämmösiä niin pieniä timanttikoristeita. Ja kuten näette, tää on niinku super tämmönen bling bling ja kaikkea maantelevaa väliltä ja tosi painava kans. Ihana muuten, mutta mulla on tää XSK:ssa ja tää yläosa, niinku tästä jo näette, niin on ihan oikeasti valtava. Siis mä en tiedä kuinka niinku isot, kuinka leveäharteinen mun pitäisi olla, että mekko mahtuisi mun päälle. Tai siis menisi mun päälle, kyllä se nyt mahtuu mun päälle. Mutta tässä on niinku 2 tämmöistä raitaa ja sitten alkaa se varsinainen mekko. Ja tää varsinainen mekko alkaa niinku jostain tästä kohti. Joka tarkoittaa sitä, että vaikka jos olkaimettavat rintsikat, niin ne näkyy sieltä alta, josta mekko pääsee vähänkin valahtaa alaspäin. Joten tää on tosi epäkäytännöllinen, mutta toisaalta tää on niin nätin näköinen, että se niinku vähän silleen tasuttaa sitä. Mut kuitenkin en suosittele mihinkään bileisiin, jos hypitään ja pompitaan, koska sitten mä voin sanoa, että jos oot samankoinen kuin mä, niin tää tulee oikeasti valahtamaan alas. Ja muutenkin tuo yläosa on tosi niinku ryppinen, mutta sitten alaosa istuu mulle ihan superhyvin. Tää on tosi niinku jotenkin oudonmallinen tää mekko. Mut sit taas tää on niin nätti, että mä voisin käyttää tätä oikeesti joka päivä ja vaan shaitata koko elämän niinku. Tää on niin upea. Ja mä tiedän, että tästä videosta ei nyt tullut ihan semmoinen, mitä mä halusin, että tästä tulee. Mutta annetaan sen olla. Jatketaan elämää. Mutta mä silti toivon, että tykkäsit tästä videosta. Joo, ja sit mä nyt väsyttää, mä pakka päästä nukkumaan. Mut joo, me nähdään ensi videossa. Moikka!